Miksi tämä ryöstöjen määrä on kasvanut näin rajusti? No sitä ei varmaan kukaan tässä valtakunnassa pysty aukottomasti sanomaan, ja jos se tiedettäisiin, niin tähän ilmiön olisi varmasti voitu puuttua. Miksi tämä ryöstöjen määrä on kasvanut näin rajusti? No sitä ei varmaan kukaan tässä valtakunnassa pysty aukottomasti sanomaan, ja jos se tiedettäisiin, niin tähän ilmiön olisi varmasti voitu puuttua. Miksi tämä ryöstöjen määrä on kasvanut näin rajusti? No sitä ei varmaan kukaan tässä valtakunnassa pysty aukottomasti sanomaan, ja jos se tiedettäisiin, niin tähän ilmiön olisi varmasti voitu puuttua. Miksi tämä ryöstöjen määrä on kasvanut näin rajusti? No sitä ei varmaan kukaan tässä valtakunnassa pysty aukottomasti sanomaan, ja jos se tiedettäisiin, niin tähän ilmiön olisi varmasti voitu puuttua.